Nyt mä siis teen teille uutta arvontaa. Ja tän arvonnan palkinto on omattu video. Tämä seisoo. Ja siis nyt taas hei ihmiset, jotka haluaa osallistukaa. Sillä täällä palkintona on ihan aito seisova kissa. Ja tää on vielä niin kun jossain populaareissa. Et niin tämmönen seisova kissa. Mikä te varmaan vähän kuntasikaan. Mutta ei oikeesti, jos saat ton ilmaiseksi, niin haluaisitko? Silloin mä suosittelen sun osallistumaan tähän arvontaan. Ja jos teitä ei tuu tähän mukaan 7, niin tätä arvontaa ei tule. Muistakaa siis osallistua. Ja siis osallistukaa, että voitte voittaa. Mut siinä oikeesti muut kannattaa voittaa. Se on niin ihana ja arvokas. Eli siis osallistukaa tähän arvontaan. Instagramissa #adanarvonnat. Ja siis ehkä nyt puhun muuta oikein, että Instagramissakin voit osallistua. Aadefreetiällä. Sillä vähän sanoin, että voi sen katsella. Ihmiset voivat seisvassa missä Instaan. Joo, voit siellä osallistua. Eli Adan Instagram on @reads. Lukee tossa. Ja siis silleen. Eli taas kerran. Mutta miksi mä nyt on tänään lisäikäistä jossa mistä on ihan sama, mutta tämmösiä näin. Ja siitä on just ikäistä. Mutta siis käykää Aadan Instagramissa, Aadan Snapchatissa, osallistavassa tai ihan tässä mun YouTube-kanavalla. Kommentteja, mutta siis ja ehkä mä oon muuta pakkaa. Joo, siis hei, haloo ihmiset oikeesti osallistukaa ihan munkin puolesta, että ei vaan Aadan ja Kempun puolesta, vaan ihan munkin puolesta osallistukaa. Mä voin viestitellä itseni. Eli mä oon tämmönen kissa, joka seisoo. Ja sillä. Ja mun pää liikkuu hyvin, miksi ei liikkuis. Ja mä oon nyt vähän tällainen kulunut. Sillä mun heitelty niin paljon ja mä enpä yhtään, että mun heitellään, että mun tää on kohdalla helasti. Mutta sitten siis mä en tykkää yhtään mistään postissa lähettämisessä. Mutta mä uskon, että Emppu nyt laittaa mut hyvin niin, että mä en postissa mua ei satu tai mitenkään, että mä en vaurioidu. Mutta siis se lähetetään postissa ja sovitaan Instagram-direktissä tai sitten tää ihan julkaissa. Mutta siis ei ole.